Mä en ikinä unohda sitä ensimmäistä hetkeä, kun mä astuin ekaa kertaa Annantaloon. Sille pienelle, aika paljon elämässä ulkopuolisuutta kokeneelle Janille jo pelkästään se, miltä tämä talo näytti, huoku lämpöä ja turvallisuutta. Joku semmonen pieni lämmin keidas kaiken betonin keskellä. Täällä oli puulattiat ja räsymattoja, värejä ja kauheasti kaikkea taidetta. Ihmiset katto silmiin ja tuli juttelemaan. Tuli semmoinen tunne, että joku semmoinen asia, mitä mä olin vuosia kantanut sisällä, löytyikin yhtäkkiä täältä. Mä olin päässyt mukaan Pimeyden nauriit-nimiseen teatteriryhmään. Me harjoiteltiin ja tehtiin esityksiä täällä Annantalolla. Ja se oli jonkinlainen käänteen tekevä hetki mun elämässä. Syttyi unelma näyttelijyydestä ja mä pääsin ylipäätään tekemisiin kaikenlaisen luovan tekemisen ja taiteen ja taiteilijoiden kanssa. Ja se oli iso juttu. Mä olin kasvanut kodissa, jossa taide ei ollut niin läsnä, mutta täältä se löytyi ja pääsi elämään mussa. Meidän Annantalon teatteriryhmä oli tosi kansainvälinen ja se oli mulle eka kerta elämässä, että mä olin osa yhteisöä, jossa ihmisillä oli erilaisia taustoja ja juuria ja ryhmässä puhuttiin montaa kieltä. Me ylipäätään puhuttiin ja käsiteltiin paljon sellaisia asioita, joista oikeastaan puhutaan vasta nyt. Ilmastoon ja ympäristöön liittyviä kysymyksiä, sukupuolta, seksuaalisuutta. Me saatiin oppia, että taiteen kautta voi tutkia sekä itseään että sitä ympäröivää maailmaa ja että taiteen kautta voi vaikuttaa. Mä oon saanut viime vuosina viettää aikaa Annantalolla mun 8-vuotiaan tyttären kanssa. Ja on ihan käsittämätöntä, että aikaa on mennyt 30 vuotta ja kaikki se tuttu lämpö ja värit ja taide on edelleen läsnä täällä. Ja että nyt hän saa nauttia kaikesta siitä. Mulle se edelleen vahvistaa sitä, miten tärkeää se on, että on sellaisia paikkoja kuin Annantalo ja että on joskus ollut joku jossain, joka on päättänyt, että taidekasvatus kuuluu kaikille ja että me myös vaalitaan sitä tänään. Mä menen ehkä kyselemään, mitä tuolla tapahtuu. Moi! Hei, mitä te teette? Teettekö te jotain näytelmää? Pääseekö mä mukaan? No teillä on jo kaikki roolit, niin mikä mä voisin olla? Mikä tähän story? Hevonen. Hevonen? Mitä, onko jotain muita vaihtoehtoja? Puu, kivi, hevonen, puu, kivi tai hotellin asukas. Mä valitsen olla kivi. Käykö se? Okei, ruvetaanko treenaamaan?